Työmarkkinatorin aluesivut kokoaa paikalliset työelämäpalvelut ja toimijat helposti löydettäviksi yhdeltä luukulta. Aluesivut muodostuu kunta- ja maakuntatasoisesti. Käyttäjä valitsee, kuinka laajaa sisältöä tarkastelee. Aluesivujen keskeisimmät sisällöt ovat alueen tuottamat ajankohtaissisisällöt, avoimet työpaikat ja palvelut sekä alueella sovitut yhteystiedot. Aluesivun sisältö syntyy alueen työllisyys- ja elinkeinotoimijoiden yhteistyönä, mikä varmistaa kattavan ja ehjän palvelukokonaisuuden. Palveluja tarjoavat organisaatiot suunnittelevat yhdessä, mitä sisältöjä aluesivuille halutaan. Työmarkkinatori on alueen toimijoille erinomainen paikka tavoittaa asiakkaita. Asiakkaalle on käyttäjäystävällistä, että viranomaisasioinnin lisäksi yhdestä osoitteesta saa valtakunnallisen ja alueellisen työelämätiedon. Aluesivujen lisäksi Työmarkkinatorilta löytää nimittäin laajasti hyödyllistä ja yhteiskunnallisesti tarpeellista tietoa.